Moikka moi! Tervetuloa Virkkuumanian videoblogin pariin. Mun nimi on Heidi ja tämä on jakso 96. Ja ensiksi ihan tietenkin siis hyvää uutta vuotta, koska kun tämä video tulee ulos, niin on 1.1.2024. Eli mä kuvaan tätä nyt siis uuden vuoden aattona, 3.1.12.23. Kello on nyt vähän yli 1 iltapäivällä. Ja ajattelin tässä kohtaa nyt tehdä vielä tällaisen siis niin kuin videon ja vähän riikäppi tietenkin. Pakkohan se on aina tehdä edellisestä, siis tästä 23 vuodesta ja ajatuksia vuodesta 24. Ja tietenkin vipeistä. Sitten tai keskeneräisistä töistä on myös asiaa. Joo. Mä en tiedä mistä mä aloitan, mutta onneksi on hyvät muistiinpanot. Kiitos ensinnäkin ihan suuresti kaikille ihanille kommenteille, joita tuli siihen mun edelliseen videoon, eli siihen, jossa oli vähän tämmöistä My Week-tyyppistä matskua mun 2 joulukuun viikosta. Ja mä mietin silloin, kun mä sitä tein ja editoin, että ei tää ole kyllä niin kuin yhtään virkkaussisältöinen video, mutta ilmeisesti olette kuitenkin tykännyt siitä, että kiva huomata. Ja siis tommosen matskun kuvaaminen on ollut mulla siis mielessä pitkään, että tekisin tommosia My Week-tyyppisiä juttuja, mutta ajankohta ei ole ikinä tuntunut hyvältä, kunnes se nyt sitten joulukuussa tuntuu. Ja no tästä päästäänkin vähän aasinsiltana siihen, että kommenteissa, siinä edellisen videon kommenteissa tuli kommentteja siitä, että kun mä oon niin energinen ja iloinen ja pirtsakka ja näin poispäin. Ja mitä toki tietenkin siis olen, niin kuin lähtökohtaisesti. Mutta kyllähän mullakin on siis toki huonoja päiviä. On kiukkunen, on väsynyt, on turhautunut. Ja ehkä käsitöiden osalta turhautumista on näissä mun jaksoissa ollutkin. Niin että kyllähän aina sitä on niitä huonoja päiviä ja väsyttää ja näin. Ja varsinkin tää nyt mennyt vuosi 23 on ollut henkisesti ja fyysisesti todella raskas. Ja olen tässä muistellut tätä vuotta, kun kävin läpi noita siis valokuvia. Käsityöaiheisia valokuvia plus kaikkea muuta elämää siinä sitten oli, niin ja muistelin tammikuuta, kuinka se oli tammikuu oli oikeastaan tämän vuoden paras kuukausi, ellei tätä joulukuun loppua oteta nyt mukaan myöskin. Eli tammikuu oli ehkä paras kuukausi ja sitten tämä joulukuun loppu. Muuten on ollut jotenkin raskas vuosi. Ja mä oon pitkään pohtinut, että puhunko mä näistä asioista täällä. Mä nyt päätin puhua. Ja niin. Mä nyt vaan puhun. Mut joo, että siis tammikuu antoi olettaa jotain ihan muuta. Oli hirveä into päällä käsityömaniat ja siis fiilikset tosi korkealla. Ja sitten, ja mikähän siis, sä et ikinä tiedä, mitä elämä eteen tuo, siis niin kuin kierrepalloja tai esteitä tai hyviä juttuja tai ei niin hyviä juttuja. Eihän sitä tiedä. Ja mun isoin juttuhan nyt tänä vuonna oli siis se, että mä vaihdoin työpaikkaa. 11 vuoden jälkeen vaihdoin työpaikkaa, niin se oli iso juttu. Ja tammikuussa mä en vielä ollut suunnitellut, että mä vaihdan työpaikkaa. Että se tuli niin kuin silleen aika puskista loppujen lopuksi se päätös vaihtaa työpaikkaa ja se kaikki ressi ja se jännittäminen, jota kesti sitten
toukokuulle asti. Oikeastaan niin kuin helmikuusta toukokuulle. Näiden työpaikka-asioiden kanssa jännittäminen, niin ihan kamalaa. Siis se oli niin raskasta aikaa. Ja sitten kun asiat ratkesi hyvin ja on erittäin tyytyväinen mun nykyiseen työpaikkaan, tykkään tosi paljon työstäni ja näin poispäin. Ja sitten mä ajattelin, että nyt tää helpottaa sitten tää hirveä ressi ja jännittyneisyys ja ylikierroksilla oleminen, kun asiat niin kuin järjestyi. Sitten tuli kesäloma ja alkusyksy ja uudet työt alkoi ja mä olin ihan intoa piukassa, mutta kun joku oli niin kuin pielessä olotilassa ja mä en sitä kesällä huomasin jo, että on outo olo ja semmonen niin kuin off, että en ollut oma itseni, en innostunut samalla tavalla asioista ja väsymystä ja sitten syksyllä uudessa työpaikassa aloittaminen, niin toki toi vähän semmoista adrenaliinia siihen ja ne muut tunteet ja olot jäi vähän ehkä taustalle. Mutta sitten sitten kun siitä syyskuun puolelle päästiin ja näin poispäin, niin sitten ne olot palas semmoiset niin kuin omituinen olo. Siis mä olin niin väsynyt ja jopa melkein siis välillä masentunut ja ei huvittanut mikään. Ja mä olin siis ihan ihmeissäni, mä en tajunnut yhtään mitään, mistä on kyse. Että mikä mulla niinku on, että miksi mä oon näin väsynyt ja iloton ja vaikka tänne teillä siis videoissa mä oon iloinen. Ja siis mä oon niin kiitollinen tästä mun harrastuksesta ja näistä videoista ja teistä ihmisistä siellä, että tää on niinku pitänyt tämän vuoden niinku kasassa nämä mun 2 viikon välein kuvattavat videot. Eli että ne on niin kuin ollut semmoinen, niin kuin, en mä osaa selittää, pilkahdus semmoisessa sumussa, missä mä menin tämän vuoden. Eli olo oli semmoinen, kun mä olisin vetänyt tai kantanut jotain 100 kilosta tiiliskiviä niin kuin säkkiä perässäni tai repussani. Ja sitten semmoinen aivosumu, jatkuva aivosumu. Ja sitten mä päätin, että tämä ei ole normaalia, että mä menen lääkäriin ja hyvä kun menin, olisi voinut mennä vähän aikaisemminkin, mutta kun sitä ajattelee, että kevät oli niin rankka, että nämä on varmaan vaan semmoisia stressin jälkioireita. Tai stressi purkautuu nyt tämmöisenä, niin kuin, koska sen keväänhän mä pinnistin koko ajan varmaan niin kuin äärirajoilla, että suorittaa, jaksaa, niin kuin näin. Niin sitten kun se helpottui, niin mä ajattelin, että no tää on nyt elimistö reagoi siihen pitkittyneeseen stressiin tämmöisellä ihmeillä oireilla, henkisillä ja fyysisillä. No lääkärissä kävin ja tehtiin verikokeita ja näin poispäin. Niin mullahan todettiin sitten toi kilpirauhasen vajaatoiminta, joka siis aiheutti mulle nämä kaikki oireet. Ja se tuossa todettiin siis lokakuun alussa. Ja mikä on siis tosi helpottava juttu. Vaikka senkin niin kun hyväksymiseen on tässä hetki mennyt ja mutta sitten kun tutustuin tähän, kun ei mulla ole siis mitään kokemusta, tietopohjaa silleen kilpirauhasen vajaatoiminnasta, niin mä oon olen lukenut nyt tietenkin materiaalia siihen liittyen, niin raksiruutuun olen saanut laittaa tässä mun oirekirjossani, että mitä kaikkia oireita mulla on ollut. Ja sitten kun katsoo vähän taaksepäin myös niin kuin edellisiä vuosia, niin kyllähän sitä on ehkä sielläkin ollut jo jotain oireita, että kilpirauhasen vajaatoimintahan ei niin kuin yhdessä yössä synny, että se on pitkäaikaisen, no näin kuvattiin jollain sivustolla, että pitkäaikaisen stressin ja ylijännittyneisyyden seurauksena saattaa kehittyä tämmöinen. Ja tämähän on siis hyvin yleinen sairaus, ja naisilla sitä on jostain syystä enemmän kuin miehillä. Mutta nyt tässä on siis loppusyksy meni siihen
tämän asian kanssa, niin kuin, tämän asian sulattelemiseen. Olen käynyt verikokeissa vähän väliä, tai nyt ihan vähän väliä, mutta kuitenkin. Ja nyt lääkitys toki aloitettiin silloin heti, ja nyt tilanne on siis hyvä. Ja mä huomaan sen mun olossani. Se oli silloin joulukuun vähän ennen puolta väliä. No vähän, siis itse asiassa edeltävällä viikolla, kun mä rupesin kuvaamaan näitä mun My Week-juttuja, niin mä huomasin, että hetkinen, yhtenä päivänä silleen, miksi mulla on tämmönen olo? Mun ajatus on selkeä, mulla on energiaa tehdä muutakin kuin mennä sohvalle makaamaan. Että se on jännä tää, niin kun, mä oon saanut pidettyä tästä sairaudesta huolimatta mun aamulenkkirutiinista kiinni, mikä on ihan parasta. Että syksyllä kun mä heräsin aamulla, niin mä olin silleen, ihana, nyt tää on hyvä päivä. Tästä tulee hyvä päivä, mä oon virtaa täynnä. Mä menen aamulenkillä, se tuntuu hyvälle. Mä teen työpäivän, kunnes siinä lounaan jälkeen 1-2 aikaa ihan veto pois. Ja loppuilta menee sitten semmosessa humin päässä vaan surisi ja humisi ja aivosumu ja mikään ei kiinnostanut ja se oli ihan jotain kamalaa. Nukuin päiväunia työpäivän jälkeen. Että se on, että ei niinku energia riittänyt kuin 6 tunniksi päivässä. Sanotaan näin. Ja niin nyt joulukuussa, kun sit oikein havahtui siihen, että hetkinen, mä oon nyt käynyt aamulenkillä, mä oon tehnyt normityöpäivän. Ja hei, mulla on vielä tiettävästi niinku virtaa. siis se on niin ihana tunne. Että joo, semmonen vuosi ollut. Ja se on ihan siis niin kuin virkkaamiseenkin vaikuttanut ja on joissain videoissa vähän maininnutkin, että on ollut vähän niin kuin väsymystä ja matalapainetta ja näin, mikä on siis ihan totta, mutta kun mä en niin kuin halunnut syksyllä vielä tästä puhua, kun itselläkin oli tähän vielä niin kuin sopeutumista tähän aiheeseen. Ja nyt sitten kun on todettu, että lääkehoito puree ja oma olo helpottuu, niin tästä on myös helpompi puhua tietyllä tavalla. Ja no toki tässä nyt ollaan vielä siis semmoisessa vaiheessa, että joo, lääkehoito on nyt purru ja mä huomaan, että mun olo on parantunut henkisesti ja myös osittain fyysisesti. Mutta nythän ollaan siinä vaiheessa, että nyt pitää vaan löytää sille lääkkeelle sit se sopiva taso, että mikä pitää sen niin kuin oikeassa tasossa sen kilpirauhasen hormonijutskat. Niin toki tässä kevät vielä sitten varmasti menee semmoisessa tasapainoilussa, että etsitään sitä oikeaa annosta. Mutta joo, halusin nyt tästä siis kertoa. Aika harvoinhan niin kuin varmaan näissä nyt mitään sairaskertomuksia kerrotaan, mutta te tiedätte, mulla on ollut käsiongelmaa ja mulla on selkäongelmaa ja jumea, jos vaikka muille jakaa. Ja tuntuu, että ne vaan paheni tänä vuonna. No, varmastikin juuri tästä vajaatoiminnasta riippuen. Mutta mä oon avoin ihminen ja mä halusin, että jos siellä on joku muukin, joka kärsii kenties jostain epämääräisistä oireista, niin menkää lääkäriin, verikokeisiin. Ja sitten jos siellä on kohtalotovereita, että on kilpirauhasen vajaatoiminta, niin vertaistukea saa täältä. Joo. Mutta semmonen se, niin, mikä vuosi ei ole samanlainen tietenkään. Ja niin kuin todettu, elämä tuo eteen, jos jonkinlaista hyvää ja ei niin hyvää, haasteita ja niin poispäin. Mutta onneksi on tämmöinen harrastus ollut, joka toki välillä kärsi myös tästä tilanteesta, että ei vaan huvittanut, ei jaksanut. Olin viikon virkkaamatta. Ihmettelin, että miksei mua huvita virkata.
Ja sitten se syyllisyyskin. Siis nämä on niin jänniä nämä ihmisen tunteet, tiedättekö te? Ja kun mä oon puhunut siitä, että mä oon sellainen suorittaja, että mä haluan tehdä asioita, niin sitten kun sä oot silleen, että sä et vaan pysty tekemään mitään, niin sekin oli kamalaa. Ja sitten että sä et nyt voi suorittaa. Mutta se on toisaalta ollut ihan hyvä myös pysähtyä, että hei, nyt nainen, sun täytyy pysähtyä ja rauhoittua ja saada sun hermosto. Joo, mä oon siis lukenut kaikkea hermostoihinkin liittyvää, siis tähän keskushermostoon ja vakuushermostoon liittyviä asioita. Että niin sanotusti varmaan tässä on ollut pidempään semmoisessa pakene kautta taistele olotilassa, että tämä syksy sai mut pysähtymään oikeasti tietyllä tavalla. Joo. No niin, mä näköjään voisin tästäkin aiheesta puhua sitten tämän koko videon, mutta tämä ei ole mikään Kilpirauhasen vajaatoiminnasta kertova video, vaan tämä on virkkauksesta kertova video. Mutta joo, halusin kertoa tästä, koska se on nyt osa mua ja varmastikin vaikuttaa mun tekemisiin ja elämisiin, että jos se menee epätasapainoon nämä asiat, niin se vaikuttaa minuun. Niin, todella paljon. Mä oon siis että ihan käsittämättömän paljon joku Kilpirauhanen, joka on siis tuolla keskellä aivoja, aivolisäkkeessä oleva pieni juttu, vaikuttaa ihmisen, mistä se hormonikeskus toimii, niin vaikuttaa ihmisen niin paljon. Ihan käsittämätöntä. Joo, noni. Se siitä. Hyvä aloitus tälle videolle. Mutta joo, halusin kertoa teille tästä ja toivottavasti kukaan ei nyt en mä tiedä, pahastunut, loukkaantunut, kauhistele tai mitään. Mä oon ihan fine tämän asian kanssa ja mä voin tästä puhua, kun nähdään livenä joskus. Noniin, jep. Mut hei, mites tää käsityövuosi sitten meni? Tämähän oli siis ihan huikea vuosi käsitöiden saralla näistä muista asioista huolimatta. Ja mähän tein siis bingoruudukon viime vuonna, 22 vuonna, että mitä mä teen vuonna 2023. No, siis enää en tee mä en tälle vuodelle tee mitään bingoruudukoita. Ja siis sitä paitsi mä oon hukannut sen mun bingoruudukon. Mä en löytänyt sitä mistään, mutta mä löysin muistiinpanoja mun vanhasta vihkosta. Jos mä nyt löydän sen täältä. Pieni hetki. No niin, löytyi. Mä olin listannut, että mitä mä haluan tehdä vuonna 2023. Niin briossineuletta, palmikkoneuletta, kirjoneuletta, eli nämä oli siis kaikki neulomista, steekata, sitten mä olisin halunnut tehdä sukat, mikään näistä ei ole toteutunut. Ja mullahan oli siellä monta inspiraatioakin vaan. Ja sitten oli mosaikkivirkkaus. Ja sitähän mä aloitin nyt tuossa siis joulukuussa tekemään. Mutta joo, ei sinne päinkään nyt mennyt tää, mitä mä ajattelin joulukuussa 22 tehdä vuonna 2023, niin ei sinne päinkään mennyt. Ja sittenhän itse asiassa muutaman kerran multa on kysytty, että mihin kirjonta jäi. Mähän ajattelin, että mä teen 23 vuonna joka kuukaudella yhden kirjontatyön ja mä sain tehtyä 2, kunnes sitten tämä eskaloitu nämä tilanteet niin paljon, että mä en vaan pystynyt enää keskittyyn kirjomiseen, niin se tyssäsi siihen. Mutta mä haluan sitä joskus edelleen tehdä ja mä teen sitä sitten, kun mua huvittaa. Lankoja on ja ideoita on, mutta sitten kun se inspiraatio tulee, niin mä sitten palaan siihen kirjonnan pariin. Ja mähän ompelin alkuvuodesta tänä vuonna muutamatkin asiat pojille
kolitspaidat, tytölle kylpytakin, itselleni pyjamahousut. Vai oliko ne jo viime 22 vuoden puolella? En tiedä. Mutta niin, että jotkut vaan asiat jää joidenkin alle tai jonkun syyn takia ei vaan niin kuin sitten enää se asia etene. Mutta ei ne unohde tuolle. Ompelemaan ryhdyn sitten, kun mua inspiroi ja samoin kirjontaa. Ja sittenhän toi kässävuosi 23 alkoi tällä taitolähettiläisyydellä, kun mut valittiin Taito Pirkanmaan taitolähettilääksi, mikä oli ihan siis super mahtavan ihanaa. Ja mähän sain mennä kutomaan sen mun huivin kangaspuilla. Siitä tuli ihana. Mä laittelen vähän tähän kuvia. Ja sit mä pääsin kehräämään. Mä vuolin itselleni ton värttinän. Mä pääsin kehräämään. Se oli siis vaikeeta. Ei ole ihan se mun lajini. Ja sitten mä pääsin mikrovärjäämään lankoja. Ei se ollut mikrovärjäystä, vaan se oli joku muu. Pääsin tekemään nahkalaukun. Kaikkea siis tosi kivaa. Mutta mua harmittaa se, että se kevät oli muuten niin rankka, niin se vähän verotti sitä taitolähettiläisyyden huumaa tietyllä tavalla, koska olin muuten henkisesti aika tiukoilla silloin keväällä. Mutta oli ihana kokemus ja oli kiva päästä kokeilemaan eri tekniikoita. Ja tänä vuonnahan mulla on täällä siis, tein yksi kerta tässä tämmöisen listan, että mitä mä oon tänä vuonna aloittanut. Mulla on täällä siis aloitukset ja valmiit, niin aika hyvin. Mä oon saanut kaikki ne, mitkä mä oon aloittanut tänä vuonna, niin aika hyvin niin kuin päätökseenkin sitten tänä vuonna. Mutta siis mulla on tänä vuonna valmistunut yksi neuletyö, tämä Pick Love Cardigan. Se on ihana. Mä voisin tehdä vaikka toisen sellaisen. Oikeasti se on niin ihana. Ja sittenhän mä oon tehnyt viirejä kesäkeitaalle, mandaaloita. Tein 6 kappaletta ainakin uusia tonne kesäkeitaalle myöskin. Ja kesäkeitaalle nämä makramee-hyllyt. Ehkä niinku siis, en mä osaa laittaa mitään työtä niinku tämmöiseen paremmuus tai ihanin työ tai paras työ. Nämä on kaikki, sovitaanko niin, että on kaikki ihania. Ja sitten nämä mun vaatteet, virkatut vaatteet. Mä oon sitä niinku miettinyt, että mistä se tuli. Ei niinku silleen selkeätä niinku kuvaa siitä ole, että mistä tämä inspiraatio lähti, mutta mähän tein ensin tämän virkatun pitsijakun, jonka kanssa muistatte varmaan taistelin tuossa keväällä kautta alkukesästä sen tekemisen kanssa, mutta se on ihana. Mä vaan siis odotan ensi kesää, että mä saan niinku oikeasti käyttää sitä. Ja sitten se sitten jotenkin lähti. Ja mä tein sitten tämän sinisen paidan. Sitten siitä on se toinen versio, tää helmipaita. Ja sittenhän mä tein rosebud raklanin ja rosebud cardiganin. Niinku tosi mä oon ihan ihmeissäni tästä virkattuiden vaatteiden maniasta, mikä mulle on nyt iskenyt, ja se jatkuu. Puhutaan siitä lisää sitten tuossa osassa, kun puhun tämän vuoden 24 vuoden suunnitelmista. Ja sittenhän on täällä amikurumeja ja semmosia tehty, pussukkaa ja näin poispäin. Niin, ja tänhän mä menisin ihan unohtaa, että tää valmistui vuonna 2023 tämä virkattu peitto mun keskimmäiselle pojalle, joka täyttää itse asiassa tänään 15 vuotta. Ei täytä tänään, siis niin tänään 3. eka päivä tai 12 kyllä. Niin hän täyttää 15. Hän on syntynyt
1,5 tuntia ennen vuodenvaihdetta. Tämän C2C-peiton tein hänelle. Mä luulin, että mä oon tehnyt tämän 22 vuonna, mutta se valmistui siis helmikuun puolella vuonna 23. Mä oon tehnyt 2 tällaista C2C-peittoa, Akuankan ja tämän Among Us-peiton, ja mä voisin tehdä 3. Täytyykin tyttären kanssa vähän jutella, että joskus se haluaisi joskus jonkun. Tuommoisen. Joo, mutta mulla oli tässä vielä tiivistelmänä itselläni. Joo, eli hyvä siis, niin kun mä oon niin iloinen tästä hurahduksesta nyt näihin vaatteisiin. Tuo vähän uutta, niin kun on 13 vuotta virkannut, niin pitäähän sitä vähän kehittyäkin. että olen siirtynyt mandaaloista ja amikurumeista ja pussukoista ja matoista ja koreista tämmöiseen askeleen ehkä edemmäs, tietyllä tavalla haastavampaan tekemiseen, koska ei se vaatteiden virkkaaminen kautta neulominen ihan siis yksinkertaista todellakaan ole, kun pitää saada sopivan kokoinen ja niin olen tosi niin kuin iloinen siitä, että haksahdin tähän nytten tänä vuonna. Joo. Niin, ja siis yhteisvirkkaus. Mä oon myös iloinen siitä, että mä järjestin tämmöisen virkattujen villatakkien yhteisvirkkauksen. Tosi ihanaa. Ja niin iloinen, että siihen on niin moni lähtenyt mukaan. Ihan siis superia. Ja sittenhän mä pidin vuonna 2023 mun ensimmäiset livet. Pidin, oliko se syyskuussa, sen villatakin yhteisvirkkausaloitusliven ja sitten 5-vuotissynttäriliven. Niin katsotaan sitten mitä 24, että montako liveä tulee. Ja just katoin tossa, että mä oon tänä vuonna, siis puhun nyt vuodesta 2023, mä oon tehnyt 30 videoa. Ja mullahan on siis tuolla mun tässä kanavalla, kun menette sinne mun profiiliin tässä kanavalla, niin siellä on playlists tai soittolistat. Niin mulla on siellä jokainen vuosi oma soittolista. Että jos haluatte joskus katsoa, niin kun, ja ne pitäisi olla se jossain järjestyksessä. No sitä pystyy ehkä sitä järjestystä itsekin muuttamaan siellä, mutta pystyy muuttamaan sitä järjestystä, että voi vaikka katsoa niin kuin vuoden alusta kaikki jaksot. Semmoinen maratoni. Mut jo, eli nyt vuodesta 2024 tulee sitten myös tämmöinen soittolista sinne. Ja tämä video on nyt siellä sitten se ensimmäinen video. Joo. Hyvä. Semmoinen vuosi. Virkkausten osalta tosi hyvä vuosi. Noin muuten. En tiedä. Joo. Hyvä. Hei, nyt sitten mennään tähän vuoteen. 24. Mitä suunnitelmia mulla on? Niin kuin sanottu, en aio tehdä mitään pingoruudukkoa, en mitään haastetta, koska nyt mä vaan nautin. No, mutta niinhän mä oon aina sanonut, että mä en ota paineita ja mä en inspiraation mukaan. Ei, mutta se pitää paikkansa. Se on ihan näin. Inspiraatiolla mennään tämäkin vuosi. Ja siis tietenkinhän mulla on ajatuksia, mitä mä haluan tehdä. Ja vaatteet jatkuu. Vaatteiden tekeminen jatkuu. Ja virkatut paidat kiinnostaa mua nyt enemmän tällä hetkellä kuin virkatut villatakit. Vaikka tässä on virkattu villatakkikalja vielä kuukausi jäljellä ja mun oma työ on tässä. Mutta mä oon löytänyt niin ihania paitamalleja ja ne on jotenkin niin mielenkiintoisesti niin kuin rakenteeltaan erilaisia, että haluaa kokeilla.
niin virkatut paidat jatkuu. Ja itse asiassa mä laitan tuohon alle linkin. Mä tuohon Pinterestin Nopskaa tein taulun virkatut paidat. Et jos haluatte käydä katsomassa, mitä mulla siellä on. Tähän mennessä kertynyt semmosia vaan niin kuin kuvia. Mä voisin nyt tähän itse asiassa muutaman kuvan laittaa virkatuista paidoista, mitkä on niin kuin ollut semmosia, mitkä mä oon Instasta tai tuolta Pinterestistä pongannut, että olisi kivoja. Ja rupean tekemään sitten niistä jotakin, kun sen aika on ja inspiraatio tulee. Ja sittenhän mulla on suunnitelmissa kyllä myös varmaan ihan tässä lähikuukausina aloittaa sitten siitä mun helmipaidasta 3. versio. Mä astin siis kädentatomessuulta siihen ne langat, niin se tuolla jo polttelee näppejä. Mutta joo, vaatteita varmastikin on luvassa tänä vuonna. Ja sitten jos vaikka neulomisinto tulisi jostain, niin tervetuloa, voin neuloakin. Ja ompelua varmaan on myös luvassa. Miksi mä heiluttelen tätä koko ajan? Ompelua on myös luvassa, koska mä ajattelin uusia tuohon meidän ulkona olevalle kesäterassille niin viirit. Kun mä oon 20 vuonna, silloin kun en pystynyt virkkaamaan, niin ompelin montako metriä sellaista viirinauhaa. Ja viime kesänä kattelin niitä, että ne oli jo siis niin haalistuneet ja likaset, että teen uudet. Että jos ne on 20, 21, 22, 23, nyt 4 kesää ollut siellä, niin mä voisin tuossa keväällä aloitella ompelee viirejä. Ja mähän siis, kun mä noita valokuvia tästä 23 vuodesta kävin läpi, niin mä katsoin, että siis mä oon helmikuussa aloittanut kesäkeitaalle tekeen viirejä, mandaaloita. Joo, mä odotan aina toukokuuta, kun kuuta nousevaa, että pääsee kesäkeitaan rakentamaan, niin mä aloitan aina sen, niin kuin sen suunnittelun ajoissa ja tekemisenkin näköjään. Mutta nyt mä en tiedä, virkkaanko mä mitään. No en sano mitään. Mä voisin jonkun tyynynpäällisen tehdä. Kesäkeitaalle jonkun uuden. Mut joo, mandaalat on nyt uusittu ja viirejä on nyt tehty ja makramee-hyllyt on siellä, niin katsotaan mistä se inspiraatio tulee. Mut joo, viirejä voisin ommella sitten. Joo. Ei kai siis tästä 24 vuodesta nyt muuta. Ja jatkan näiden videoiden tekemistä samaan tahtiin. Joka toinen viikko, ellei jotain ihmeellistä ole. Joo, mutta ei mulla tästä niin kuin, vuodesta 24 nyt varmaan, kun en nyt, niin kuin todettu, ei ole langan kulutus, varastolankahaastetta, en ole kieltänyt itseni ostamasta lankaa. Ja että mennään siitä inspiraation mukaan. Hyvä. Ehkä se oli siinä se suunnitelmat. Niin mennäänkö sitten tohon keskeneräisiin töihin? Mistäs mä aloitan? No itse asiassa mulla on 2 tässä nyt. Mulla on 3 keskeneräistä työtä. Mä tein itselleni tänne mun vihkoon tämmösen sivun, jossa lukee tammikuu. Täällä lukee kesken. Että mitkä työt on kesken, kun mä siirrytään tammikuulle. Sitten mulla on täällä kohta, mihin mä laitan aloitetut työt. Ja sitten mulla on täällä kohta valmistuneet työt. Ja sitten mulla on täällä kohta ideat. Mä kokeilen tällaista, kun mähän siis tykkään näistä muistikirjoista ja listojen tekemisestä, niin tämähän on ihan parasta, kun voi listata näitä käsitöitänsäkin. Ui, nyt potkasin teitä kameraan. Niin listasit. Mulla on 3 nyt kesken, jotka siirtyy vuodelta 2023
joulukuulta tammikuulle 24. Tosin mä katoin, että kun mä oon vuonna 2023 aloittanut, niin mä oon myös aloittanut yhdet lapaset ja sydänpussukan, jotka eivät ole edenneet alkua pidemmälle. Eli ne on täällä merkattu semmosena, että ne on niinku ufoja tällä hetkellä. Eli makaa jossain korin pohjalla. Mutta niitä mä en ole nyt siirtänyt tähän tammikuulle, koska en ole niitä edistämässä just nyt. Joo. Tosiaan 3 keskeneräistä tällä hetkellä. Mosaikkityynyn päällinen ei ole edistynyt sitten viimeksi, kun olen sitä siinä edellisessä videossa näyttänyt. Eli mulla on se eka puoli valmis ja sitten siitä toisesta puolesta ehkä tämän verran tehtynä. Sitä en ole edistänyt nyt 2 viikkoon, vai 3, 2 viikkoon. Mutta palaan sen ääreen sitten, kun tilanne on semmoinen. Ja puhutaan vaikka tästä virkastusta villatakista sitten. Siinä mun edellisessä jaksossa aloitin sen uudestaan. Ja tää on ihan hyvin edistynyt. Siis 2 viikkoa. Eiku siis koska mä oon tän aloittanut? Niin 2 viikkoa. 2 viikkoa, joo. 2 viikkoa sitten aloitin uudestaan sen 4. kerran. Niin ollaan tässä vaiheessa. Mulla on täällä jo vähän hihaa. Jee. Mä voisin tän laittaa nyt vähän päälleni tässä samalla, niin näette. Lankaahan mulla ei oo siis niin kuin 3 vyyhtiä. Tätä ruskanlehden polvarttia. Ja tää on nyt siis, mitä on toisesta vyyhdistä jäljellä. Niin mä vähän tässä jo panikoin. Siis mähän tiesin, että 3 vyyhtiä ei tule riittää. Ja mä sitten tilaan ruskanlehdeltä lisää apua. Nyt ollaan solmussa taas. Lisää, jos tää loppuu. Mutta niin katsotaan nyt, miten naisen käy. Mutta siis tämmönen, mä vähän nousen ylös, niin näette tämän pituuden. Tää on tämmöstä hyvin kropattua mallia tällä hetkellä. Koska en halua tästä pitkää. Et mä nyt lopetin ton helman tekemisen ja siirryin hihaa tekemään. Niin, koska mä en nyt vielä tiedä, minkä mittaisen mä teen ja sitten minkälaiset resorit mä teen. Ohjeessa on 2 eri vaihtoehtoa resoriin, mutta mä en nyt vielä tiedä, mitä mä teen. Eli tänne tulee helmaresori ja sitten tähän tulisi resori tähän, mikä tää on? Kaulaukko etuosa. Ja tähän kuuluisi myös napit. Mutta mä en nyt vielä tiedä, teenkö mä nappeja. Päätöksiä. Mut joo. Tää on siis kiva. Mähän teen tätä nyt 3,5 millin koukulla ja koko M. Mutta mä olisin ihan hyvin voinut tehdä se SK. Kun mä tein tän nyt MK mukaan, tän joukin, siis mikä tää on, kaarroke, mikä tää? No, siis tämä. Ja tänne piti laittaa X määrä silmukoita tänne kainaloon, niin tää oli siis niinku ihan jättikokoinen. Mun selkä oli niinku jättikokoinen, niin mä sitten purin vähän matkaa taas ja tein ihan pari silmukkaa tänne vaan tänne kainalon alle. Niin tää istuu nyt paljon paremmin. Et silleen, että mulla on varmaan niinku oli koko isompi tää siinä kohtaa. Mutta onneksi voi vähän säätää tällainen. Ja tosiaan päätettäviä juttuja on nyt se, että nyt nähtäväksi jää, riittääkö lanka. Mä oon nyt hihassa tässä vaiheessa. Ja mulla on 1 vyyhti ja tämän verran lankaa. Että riittääkö se nyt 1,5 hihaan plus näihin resoreihin. Ja sitten vielä se, että millaiset resorit mä teen, niin se pitäisi päättää.
Tää etukamera ei näytä mun mielestä tätä väriä nyt oikein. Siis tää väri näyttää tässä kameralla nyt oikein. Mut sit kun se on tässä, niin se ei näytä siis oikealta. Tää harmaa jotenkin ehkä syö sen. Onko tää etukamera vai taka? Kumpi on taka? Tää on etukamera, tää missä on nää. niin. Hirveän vaikea toistaa tätä kameralle tätä väriä. Mut joo, siis kaiken sen tuskan jälkeen, kun mä oon tän aloittanut kädentaitomessu perjantaina, ja nyt on joulukuun viimeinen päivä, niin 1,5 kuukautta mä oon tän kanssa niinku tapellut. No olihan tää siis jäähylläkin jo X aikaa, koska niinku vaan hermo meni siihen purkamiseen ja kaikkeen. Mutta se on yllättävän nopea kun tossahan on toi mallikerta tai se silmukka on pidennetty kiinteä silmukka, niin se niin kun vauhtiin pääsee, niin se on yllättävän nopea. Että 2 viikossa ja niin kuin siinä edellisen jakson videossa näitte, niin kun ei sitä virkkausaikaa ihan hirveästi ollut, niin oikeastaan tämä on niin kuin ihan vauhdilla lisääntynyt tässä pyhien ja välipäivien aikana. Että se niin kuin virkkaaminen on vaan jotenkin nopeeta. Mutta niin kuin mä oon 100 kertaa todennut, ei tää mikään nopeuskisa ole. Joo. Mut joo, siitä niin varmaan tulee ihan käyttökelpoinen ja jeppis takki. Eilen mulla vaan siis niin kuin iski kyllästyminen illalla tähän. Jotenkin, kun oot 2 viikkoa vaan työstänyt yhtä projektia, niin sitten vaan niin kuin tulee kyllästyminen. Mutta joo, ja siis tästä niin kuin villatakkien virkkaamisesta, kun kattelin aamulla ton Päiviscraftsin videon, niin kun hän on aloittanut myös villatakin tekemisen, virkatun villatakin tekemisen, ja hän tuskaili siellä sitä siinä omalla videollaan sen tekemistä ja mietti, että jääköhän tämä ensimmäiseksi ja viimeiseksi takiksi. Niin mä vaan ajattelin ja kirjoitikin hänelle siihen sitten kommentin, että virkkaaminen vaatii sitä kuuluisaa suomalaista sisua. Että se on vähän erilainen, niin kuin olette varmaan huomannut näistä munkin erinäisistä virkkauksista, että joo, sisua se vaatii. Että pitää purkaa, sovittaa, tehdä uudestaan, purkaa, säätää ja näin. Ja sit mun mielestä se, että tajusin tässä näin, kun mietin niitä päivin ongelmia sen takin kanssa tai haasteita, niin kun musta tuntuu, että virkkausohjeet, niin ne on hirveän epätasaisia. Että se laatu ohjeiden välillä vaihtelee todella paljon, kun tuntuu, että neuleohjeet, mä en ole siis neuleohjeiden suurkuluttaja, niin en tiedä, mutta mulla on vaikutelma, että neuleohjeet olisi niin kuin, tiedättekö semmosia niin kuin tasalaatuisempia keskenään, mutta taas virkattuja ohjeita, niin ne voi olla ihan mitä vaan. Tai itse olen niin kuin huomannut, että ne voi olla niin eri tasoisia ja erilaisia, että jotkut on hirveän perusteellisia ja sitten jotkut on todella ylimalkaisia. Vaikka olen mä kuullut, että siis neuloessakin on ylimalkaisia ohjeita ja pitää olla pro, että sä ymmärrät jotain ohjetta. Mutta musta tuntuu, että virkkaamisessa se on vielä niin kuin jotenkin pahempaa se epätasalaatuisuus ehkä. Että ja kun kuka tahansa voi julkaista ohjeita ja että onko niitä testivirkattu sitä ohjetta, niin ja sitten jos sä rupeat siitä tekemään, kun sä et tiedä, onko sitä kukaan muu tehnyt sitä ohjetta, onko sitä testivirkattu, onko ne koot niin kuin katsottu, että ne niin kuin on suurin piirtein, niin
musta tuntuu, että jo virkkaamisessa on enemmän tämmöistä niinku häröä matskua tuolla maailmalla kuin neulamisessa. Mutta en tiedä. Se voi olla vaan mun kuvitelma. Joo. Mutta tsemppiä, Päivi, sulle. You can do it. Eiks niin? Joo. Ja hei, mitään hän ei ole pakko tehdä, jos oikeasti menee hermo. Mut joo. Sitten mulla on vielä yksi keskeneräinen. Ja itse asiassa tää on mun tyttären innoittamana. Hän, niin kuin tiedätte, hän aina välillä tekee käsitöitä ja virkkaa. Ja lomat on ilmeisesti hänelle sitä parasta virkkuaikaa, kun ei ole sitä normikouluarkea ja läksyjä ja kavereita ja näin, niin kuin on niin kuin aikaa enemmän. Niin hän inspiroituu virkkaamaan. Ja hän tässä, mä näytän nyt sain luvan näyttää. Hän ei halunnut itse tulla videolle. Mutta hän intoutui siis tekemään niin tällä viikolla, tässä välipäivinä, niin hän virkkasi 2 koria. Katsokaa. Ihanat. Multa löytyi tämmöstä, tää on joku lankavan, joku tämmönen ontelokudetyyppinen juttu. Niin löytyi tuolta kaapista ja hän sitten virkkasi tällaiset söpikset. No sitten hän tulee mun luo tossa, oliko se nyt torstaina, että hän haluaa virkata pussuka. Ja hän näyttää mulle Pinterestistä vähän malleja ja näin. Ja sitten hän haluaa, että siinä on tämmönen ja tämmönen. Ja hän sitten suunnitteli tämmösen, tää on siis hänen tekemä, tämmösen pussukan, joka jolle me annettiin jo nimikin. Tästä on siis tulos pussukka. Siis kattokaa hänen käsialaansa. Täydellistä. Et niin kun mä vertaan mun omaani esimerkiksi, niin hänellä on tiukempi käsiala kuin mulla, mikä on toisaalta ihan hyvä juttu. Löysässä käsialassa on aina omat haasteensa, mutta liian tiukassakin on. Tää on just semmonen niin kuin sopiva. Mutta kattokaa hänen noita nyppyjä. Me nimettiin tää Bubbles pussukka. Koska kuplasana oli tylsä, niin piti keksiä englanninkielen nimi. Bubbles. Niin mulla on täällä siis, inspiroiduin tekemään siis omaa versioa. Ja se on tässä. Bubbles pussukka. No. Katsokaas. Nyt meillä on Samis pussukat. Ja se on, huomaan siis hänessä, että käsityöt kyllä opettaa tiettyä kärsivällisyyttä ja semmoista niin kuin hyväksymistä, että jos yksi nyppy on vähän erilainen kuin muut, niin se on ihan ok. Yritän siis hänelle opettaa semmoista, kun hän oli alkuun tuskaili näitä nyppyjä, ettei hän osaa, kato kun nämä on ihan erilaisia keskenään. Mä sanoin, että hei, että Muruseni, sä teet ekaa kertaa nyppyjä, että ei sen tarvitse olla täydellinen. Ja tää on käsityötä. Kaikki ne nyppyt voi olla erilaisia keskenään. Että ei se ole niin kuin, se projekti ei kaadu siihen, että jos yksi nyppy nyt on erilainen kuin muut. Ja sitten myös semmoista niin kuin mulle kaikki heti nyt mentaliteettia myös vähän niin kuin opettaa, että siis ei tää valmistu vartissa tää pussukka. Niin mun mielestä niin kuin, mä oon niin iloinen, että hän edes tällain loma-aikoina jaksaa tehdä, keskittyä, ideoida niin kuin tällaisia asioita, koska kyllähän tää niin kuin tiedätte, mitä käsitöiden hyviä vaikutuksia on, mut mun mielestä niin kuin aivan siis supermahtavaa. Ja siis se, että hän inspiroi mua. Mä
ajattelin tehdä tästä siis itselleni tämmöisen kynäpussukan, kun mulla on siis toi paperikalenteri. Vähän niin kuin samalla päiväkirjatyyppinen, niin, ja mulla on kyniä paljon, niin tästä tulee mun kynäpussukka. Niin jotenkin ihana. Ja me tehdään tätä siis 3,5 millin koukulla, ja meillä on lankana sitten, nämä löytyi siis tuolta kaapista, niin tämmöstä, mä en enää muista mistä mä oon saanut nää. West Yorkshire Spinnersin Paw Peep vai Peep Luxury Baby-lankaa DK-vahvusta. Tätä, siis Novitahan tuo maahan näitä ilmeisesti, ja näitä saa Prismasta ainakin, mutta mulla on tätä siis 3 kerää, kaikki eri väriä. Mä oon saanut tämän jostain tämmöisestä niin kuin paketista, jossa oli, mä tilasin vuosia sitten jotain semmoista lankapakettia, virkkauspakettia, niin sieltä tuli 3 kerää tätä. Ja me nyt sitten vaan napattiin tää tuolta, ja mä en tajunnut yhtään, että kuinkahan paljon se en niin kuin ajatellut, että kuinka paljon se pussukka vie lankaa. Niin nythän tässä on niin kuin pieni kriisi hänellä, että koska lanka on enää tämän verran jäljellä ja hän haluaisi tästä vähän isomman, että mitä me nyt tehdään. Tehdäänkö nyt tämän kokoinen pussukka, mitä lankaa on. Mä katoin, että tätä väriä olisi meidän paikallisprismassa vielä jäljellä, mutta hän oli sitten, että mut se on äiti väärää värierää. Ja mä olin että hyvin on äitin jutut mennyt perille. Kun äitihän on tunnettu näistä vääristä värieristä, niin katsotaan nyt mihin me päädytään. Ja tätä väriä ei ollut tuo paikallisprismassa tällä hetkellä saatavilla. Mutta joo, mulle riittäisi ehkä just tää koko niin kuin kynäpussukaksi. Joo, vaan niin hauskaa. Niin ihanaa, kun hänkin tykkää välillä virkata. Mut joo, tää on nyt siis se mun 3. keskeneräinen. Ja hei, olikohan mulla kuule vielä yksi juttu? Eiku joo. No 2 asiasta, 2 pikkuasiaa enää. Niin, muistatteko, tai ootte kattonut viime videon, ja mä sain Heidiltä tuolta Hopeavillan Heidiltä niin pienen joulupaketin. Ja mä jätin sen isomman paketin sitten avaamisen aatolle. Niin kattokaa mikä siellä oli. Ihana! Projektipussukka, jossa on tämmönen isoäidin neliö, niin kun, tähän on painettu isoäidin neliö kuvioita, semmonen kangas. Ihana! Kiitos Heidi! Ihana! Joo, täällä on nyt mun pussukkaprojekti. Katsokaa kuinka tääkin on. Siis tää on niin liikkistä. Joo. Viimeinen asia. Eli virkattu villatakki yhteysvirkkaus jatkuu tammikuun viimeiseen päivään asti, eli 3.eka päivä. Ja mä ajattelin, että mä teen tässä nyt vielä 1 väliarvonnan tässä tammikuun aikana. Eli kaikki, jotka teette villatakkia, virkkaatte villatakkia, niin Instagramiin nyt kuva siitä sitten. Hashtagillä virkattu villatakki CAL ja täkäkkää mut @virkkuumaniassa, niin mä näen sen varmasti. Nyt rupeaa loppuun, kuulkaa, sylki suusta. Niin väliarvonta tässä seuraavan 2 viikon sisään. Ja sitten kuukausi päättyy keskiviikkona 3.eka päivä. Ja mä luultavasti kuvaan, no en osaa nyt sanoa miten nämä 2 viikkoa. Se menee varmaan sitten se final arvonta
siihen helmikuun alkuun. Joo, ehkä. Niin. Sitten on viimeinen arvonta. Mut hei joo, siis niin kun päivittäkää siis Instaan kuvia töistänne. Oli se missä vaiheessa tahansa, ei tarvitse olla valmistyä. Voi vasta aloitellakin, hyvin ehtii. Ja sitten jos kiinnostaa, niin tämä Rosina tuolta Briteistä, Jeans and Rocher-kanavalta, niin hänellä alkaa tammikuussa virkattujen villatakkien crochet along. Ja häneltähän ilmestyy myös yksi ohje silloin, johon mä hain siis testivirkkaa, mutta en päässyt. Ja se on mulla yksi niin semmoinen listalla, että mä voisin sen silti tehdä. Niin sitten voi niin osallistua hänen yhteisvirkkaukseen sitten, kun tämä täällä Suomessa päättyy. Huhhuh. Nyt mä tarvin vettä. Huulekkihan kuivuu. Hirveä maratonipuhelu tämä. Joo, mut hei, osallistukaa yhteisvirkkaukseen vielä ehtii. Joo, eks niin? Ja jos tulee jotain ongelmia, kysymyksiä villatakkeihin liittyen, niin mä voin yrittää auttaa. En ole mikään professional, mutta voin yrittää auttaa. Jees. Olikohan se siinä? Kyllä. Sellaista tänne kuuluu tällä hetkellä. Niin, että oikein ihanaa käsityörikasta uutta vuotta 2024. Joo, olkoon vuosi suopea ja ihana ja aurinkoinen ja vaikka se välillä heittää eteen haasteita, niin tuli mieleen tämmöinen sanonta, että sehän on, että ennen aamun koittoa on aina pimeintä. No niin. Nyt mä lopetan. Hei, oikein ihanaa tammikuuta ja uutta vuotta ja nähdään taas. Moikka!